jos näyttää siltä, niin kannattaa kiristää sitten pantaa entisestä. Meikö se Timo kiristää sitten pantaa? Ei haittaa, vaikkei se nyt lähtenyt tonne suuntaan, mutta se ei ainakaan lähtenyt tonne. Sä oot halunnut, että se istuu. Aina. Sä oot vaatinut sitä. Niin, se kävisi istumaan. Niin. No, tavallaan siis... Älä nyt valehtele. Mutta sä oot kinannut sen kanssa metsässä puolikin tuntia, että se istuisi. Nyt mä luulen, että se ei istu. Lopetussanasi, onko se loppu tai seis tai mikä se on? Joo, seis. Joo, niin sä voit kohta sitten sanoa sen, ettei se vaan luule. Elikkä mä voisin sanoa. Voit kukaan siinä alkaa toi, että jos ei se suostu tulee suoraan sieltä takaisinpäin, niin kierto tekee vähän kierto loukkauksen kautta, vähän huijaa. Paitsi, että aina ei ole tilaa. Aina ei ole tilaa, joo. Oota, pinnera. Ja nyt toisaalta, jos se odotassana on ollut käytössä ja se ei ole johtanut mihinkään, niin se voi vaikuttaa.
Mitä sä yrität nyt kertoa sille? Että se olisi niinku oikein päin. Oikein päin. Ah!